No niin, moi, matka jatkuu, olemme Vaajakosken ABC:llä ja vaimo tässä lähtee ekaa kertaa kiisselisiittimellä ajamaan. Laittaa pakin päälle. Unohdin. Ei se kyllä nyt mene taaksepäin. Paina vaan ja sitten sinne varovasti noin. Lähetään liikkeelle. Unohdin varoittaa, että mulla on tapana jättää toi vaihe päälle, kun mä en käytä tota käsijarrua tässä autossa ollenkaan, niin se sitten vähän tossa nytkähti eteenpäin. Tästä lähdetään. Vähän kaasua painetaan ja Päin me mennään. käännytään tonne vasemmalle. Tästä varovasti. Onko vähän herkempi kuin sun auto? On. Sitten mennään oikealle. Joo, jarrua saa painaa. Sitten me lähdetään tonne Jyväskylän suuntaan, eli oikealle. Joo. Ei. Mitä? Tässä on liikenne ympärillä. Joo. Pakkas piru. Olemme kyllä nyt tässä kuitenkin. Vähän meinaa jänskättää, mutta kyllä tää tästä lähtee. Eikö lähde? Näillä mennään. Jännittääkö? Vähän jännittää. Joo, ei se mitään. Kyllä Niin mua. Joo, 60 jos ajellaan. Joo. Ollaan turvassa. Tuolla näkyy tiellä yksinäinen Paris. lintu. Paris. Se oli kyllä harakka. Ei ollut Paris. Se oli musta harmaa. Mitään en myönnä. Te en.